Minecraft Hardcore pelaamas Minecraftia. Niin mä pelaan nyt Hardcore, eli kova naamatila. Joo. No mä teen vaan aloitusmökin, niin sit mä lopetan tän videon siihen. Mä lopetan tän videon siihen. Ja sit kato, kun mä tässä on 2 pelaajaa, tai mulla on niinku yhden tyypin kanssa sama YouTube-kanava. Niin kun mun kaveri, tai se kenen kanssa mulla on YouTube-kanava, niin se tekee seuraavan osan niin tästä Minecraftista. Okay. Ja sit laittakaa kommentteja, mitä meidän kannattaa rakentaa ja mitä te haluatte, että me tehdään ja kaikkea, niin me vastataan niihin sit joskus. Ja sit me rakennetaan ne. Ja sit me rakennetaan niitä. Tai me valitaan joku hyvä kommentti sieltä aina. Vittu, jos tulee hyvä eikä mulla talo. Sit sun täytyy mennä kuulemaan. Toivottavasti nyt mä kerin tekee sen talo ennen yötä. Sit mä kiipein sinne vittu pilviisi asti, niin ei tässä hätää oo. Joo. Sit kun me mennään käymään myllyssä, mä ostan kunnon mikin, niin mun pitää tällä hetkellä huutaa kun mulla on niin paska mikki. Joo. Noin, nyt mä lähden tekemään pikkumökin. Noniin, tehdään sitä ohjaakareunoa, koska tää on vaan alkumökki. Sitten tästä mökistä me kerätään kaikki tavarat ja lähdetään hakkaa kiveä ja kaikkea. Ja sitten me... Moi! Joo, aletaan rakentaa pelaamaan ihan kunnolla Minecraft. Tää on vaan Minecraft-aloitus. Ja sitten voitte laittaa kommentteihin, että minkälaisia videoita haluatte, että me tehdään. Tai te voitte päättää videoiden nimi sinne laittaa. Minkä videon nimen te haluaisitte tai jotain siellä laittiin. Se kenellä on Minecraft mikä se oli Epicrafti, niin voi pyytää pelaamaan, mulla on Epicrafti. Niin jos haluu pelata mun kanssa, niin joo. Niin. Ihmees, laittakaa kommentteja. Ja sit tietenkin tykätkää videosta. Eihän tässä oo mitään järkeä, jos ei ketään vittu tykkää mun videosta, että mä oon paskin pelaaja. Mut en mä oo kyllä paska, koska mulla on yksi sellainen kaveri, ketä ei osaa edes rakentaa taloa. Ja se alkaa koolla. No ei, läppä oli, mut mulla on yksi kaveri, ketä on sellainen yksi. No ei mikään, se on sellainen ihan ok tyyppi. Ihan maa. Oliver Ahtonen. Joo, eli nyt mä teen tän mökin. Sit mä voin ehkä pilaa vähän aikaa jotain sählään, tai sit mä en sählää. Tai sit mä laitan tän... Eiku mitä. Sit mä rakennan tän mökin nytten. Ja sit mä teen jotain... Mut mä haluaisin jotain hauskuuttakin tehdä, ettei pelkkää rakennus vielä. Joo. Hei, tää on väärää kultaa, no aivan samaa. Mä voisit vaihtaa tän puun. Siihen toiseen puuhun sit koska mulla on hardcore, mä haluan äkkiä saada talon pystyyn.
Voidaan äkkiä crafting tablet. Et sä pärjää nyt. Ei sit Joo. No, tässä on tällaista tylsää kohtaa. En mä tiedä. Ja sit jos ei tästä niin kun mä laitan tän YouTubeen, jos ette ihmettele, jos ei kuulu ääni, niin sit on vittu voi. Nyt mulla on oikein. Hei muuten vittu, me oltais voitu laittaa kyllä aloitussarkku tähän. ei voi. Ai niin, ei oo se, he voi laittaa aloitussarkku, vittu mä oon tyhmää. Tyhmää, ihan kuin mun kaveri. Vittu tän nytkin, niin sit se on. Tää oli tässä tällä. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sit laittaa ovi pystyyn. Tää oli tästä tää video tällä kertaa. Se on moro! Sekoilu. Heippa hei!